Vaikka kelit on ollut kylmiä, niin kyllä ne mansikat siitä vaan kypsyy. Siinä on kesä ensimmäinen ja melkein kypsä. Pelto näyttää paikotelle sen verran rikkaruohoiselta, että menee metsämansikasta, mutta on se hyvä. Ai. Mut siltä siis näyttää, että ensi viikolla ruvetaan poimimaan. Varauksia on tullut hyvin ja lähden siitä jonon kärestä sitten ilmoittelemaan ja sopimaan poiminta-aikoja. Edelleen kyllä mahtuu lisääkin varauksia, että ketkä nyt vielä varailee, niin menee varmaan sitten sinne heinäkuun lopulle, mutta silloinhan ne on mansikat parhaimmillaan. Mutta tässä kohtaa ei muuta kuin hyvää juhannusta.